elintarvikealalla on hyvä vire. Elintarvikkeen ja juoman valmistuksen liikevaihto on verkkaisessa kasvussa ja kasvun voidaan ennakoida jatkuvan. Sitä tukevat talouden piristynyt tilanne, hintojen kallistuminen noin 3 halpuutusvuoden jälkeen ja alan yritysten aktiivinen uutuksien ja erilaisten lisäarvotuotteiden kehittäminen. Myös uusia avauksia on saatu tuolta kansainvälistä markkinoilta. Elintarvikeyritysten tulisikin panostaa aiempaa enemmän kansainvälisiin markkinoihin ja hakea kasvua sieltä, sillä ruoan kulutus maailmalla kasvaa. Ja suomalaisen elintarviketuotannon vahvuudet puhuvat puolestaan. Pohjoinen ulottuvuus luo monia lisäarvotekijöitä suomalaiselle ruualle ja juomalle. Kuluttajia niin kotimaassa kuin ulkomailla tuleekin kuunnella entistä tarkemmin. Erilaiset trendit kuuluvat ruokamaailmaan yhtä lailla kuin muotimaailmaan. Ne tulevat ja menevät. Yhä enemmän ruokavalintoihin vaikuttavat erilaiset arvot. Ilmastonmuutos on huomattu. Ruokahävikki kiinnostaa. Yritysten tuleekin kuunnella kuluttajia entistä tarkemmin ja ymmärtää niitä valintatilanteita, missä ruokaa valitaan. Elintarviketeollisuus nojaa kotimaisen alkutuotantoon. Ja alkutuotannon edellytyksistä tulisikin pitää hyvää huolta. Elintarvikeketju työllistää yhteensä jopa 8 suomalaisen, eli jopa 340,000 henkilöä. Lisäksi se huolehtii ruokaturvallisuudesta ja tuottaa monia makunautoja.